Jo aikoinaan Rooman ensimmäinen keisari Augustus myötävaikutti palokuntien syntyyn. Ensimmäinen VPK perustettiin Suomeen vuonna 1838. Kaupunkipalon jälkeen suurimmat kaupungit muodostivat palokuntia viime vuosisadan jälkimmäisellä puoliskolla. Tuhoisat kaupunkipalot vaikuttivat ratkaisevasti palokuntien syntyyn koko Pohjolassa. Tulta vastaan taisteltiin sekä rakenteellisin keinoin että palokuntien avulla. Edellisistä on nähtävissä vanhoissa kaupunkeissa puistot ja bulevardit, jotka rajoittivat palon leviämistä. Sammutusta hoidettiin pruuttien ja palomiesten avulla. Hevosvetoiset sammutuskalustot vaihtuivat automobiileihin 20-luvulla. Tekniikka on aina ollut palokuntien apuna yhteiskunnan turvaamisessa. Onnettomuusilmoitus on palokunnan tehtäväkäsky. Suurin osa hälytysilmoituksista annetaan hälytyskeskuksiin puhelimella. Maassamme on 60 aluehälytyskeskusta vastaanottamassa hälytyksiä. Aluehälytyskeskukset ovat palokuntien hermokeskuksia. Jokaisessa kunnassa on palokunta. Vakinaisten palokuntien lisäksi on sopimuspalokunnat, jotka keräävät palomiehistönsä sireenihälyttimillä. Niiden lähtövalmius on noin 5-15 minuuttiin. Palokunnan tehtävä on pelastaa ja sammuttaa. Usein unohdetaan palon ehkäisy, jonka avulla jo ennalta pyritään estämään onnettomuudet. Palotoimen painotus on liiaksi operatiivisella puolella, koska ennaltaehkäisyn tuloksia on vaikea heti osoittaa. Palokunta pyrkii auttamaan kaikissa onnettomuuksissa, maalla, vedessä ja ilmassa. Myös öljyn torjunta kuuluu palokuntien työtehtäviin. Palokunta on aina valmiina. Myös palopaikalla yksiköt pidetään lähtövalmiina uusiin hälytystehtäviin. Kaluston kunnostus suoritetaan heti yksiköiden palattua paloasemalle. Tarvittaessa kalusto huolletaan jo tapahtumapaikalla. Palomiehen työssä ei saa syntyä susikappaleita. Siksi koulutukselle ja kalustolle asetetaan suuret vaatimukset. Onnettomuuspaikalla ei ole aikaa opettaa erikoiskaluston käyttöä. Kaluston tulee olla heti käyttövalmista ja aina kunnossa. Palokunnan tehtävä on pelastaa onnettomuuden uhrit ja rajoittaa vahingot mahdollisimman vähiin. Palotarkastuksella pyritään ennaltaehkäisemään tulipalot ja onnettomuudet. Palopäällikkö ja palotarkastaja neuvovat suunnittelijoita ja rakentajia rakentamaan turvallisesti.
Rakenteiden paloturvallisuuteen sekä henkilöturvallisuuteen kiinnitetään erityistä huomiota. Hälytysohjeet, pelastautuminen ja alkusammutus ovat jokaisen ihmisen perustietoja. Palonehkäisyn tehtävä on tiedottaa vaaroista ja antaa ohjeita niiden torjumisesta. Palokuntien palvelut kuuluvat jokaisen perusturvallisuuteen. Palokunnan toiminta ulottuu koteihin, kouluihin ja työpaikoille. Alkusammutus heti palon sytyttyä on ratkaisevaa palon kehittymiselle. Jokainen palo on alussa pieni. Ensimmäiset 5 minuuttia ratkaisevat, tuleeko palosta tuhoisa. Huoltolaitokset, kuten sairaalat ja vanhainkodit, ovat erityisen herkkiä palokohteita. Liikuntakyvyttömiä potilaita joudutaan siirtämään palon aikana turvaan. Siksi palokunnat opettavat hoitohenkilökuntaa sammuttamaan palon jo alkuvaiheessa. Käsisammuttimien käyttöharjoitukset takaavat jokaiselle henkilökuntaan kuuluvalle taidon sammuttaa palo. Erikoiskalustoa on maassamme vähän, sillä se on kallista. Palokunnat toimivat yhteistyössä poliisin, lääkintäviranomaisten, puolustusvoimien ja monien muiden kanssa. Yhteistoimintaa kehitetään yhteisillä harjoituksilla ja koulutustilaisuuksilla. Laajat onnettomuudet, esimerkiksi metsäpalot, vaativat usein palokuntien yhteistoimintaa. Maamme on jaettu yhteistoiminta-alueisiin, joilla aluepalopäällikkö johtaa sammutusta. Tarvittaessa apua saadaan koko läänistä, jopa koko valtakunnasta. Sairaankuljetus liittyy palokuntien työhön. Vakinaiset palokunnat ovat jo vuosisadan alusta kuljettaneet potilaita hoitoon. Palokunnat vastaavat 1/3 maamme sairaankuljetuksista. Kiireiset kuljetukset on monilla paikkakunnilla uskottu palokuntien hoitoon. Sairaankuljetus on yhteiskunnan järjestämää toimintaa. Potilaan hoito alkaa jo onnettomuuspaikalla. Sairaankuljettajalla on erikoiskoulutus tehtäväänsä. Suomi on 10 000 järvien maa.
Palokunnat eivät työskentele ainoastaan maalla, vaan tarvittaessa kalusto ja miehet toimivat veden päällä ja alla. Vesiliikenne ja öljyvahingot antavat työtä pelastusmiehille kesäisin. Pelastussukeltajat saavat peruskoulutuksensa savusukeltajina ja lisäkoulutuksen avulla pystyvät toimimaan veden alla. Hukkuneen pelastamiseksi on ainoastaan muutamia minuutteja. Jokainen palomies osaa ensiaputaidot. Tekohengitystä on annettava palavassa rakennuksessa ja vedessä heti. Erikoiskohteet on tunnettava jo ennalta. Tutustuminen vaikeisiin sammutuskohteisiin kuuluu koulutukseen. Samalla käydään läpi sammutus- ja pelastussuunnitelma. Savussa on tunnettava kulkureitit, osattava varoa käynnissä olevia koneita ja lattiassa olevia aukkoja. Kadut ja julkiset rakennukset pitää jokaisen palomiehen tuntea. Peruskoulutuksen palomiehille sekä päällystölle antaa valtion palo-opisto. Tutkinnon jälkeen koulutusta jatketaan palokunnissa. Jokaiseen työpäivään kuuluu vähintään yksi oppitunti ja harjoitus. Lähes puolet työstä on koulutusta. Koulutuksessa pyritään ylioppimiseen. Työn vaativuus asettaa tavoitteet. Epäonnistumisia ei saa olla. Koulutus alkaa välineiden tuntemisesta. Palo- ja pelastuskalusto ja sen käsittely on tunnettava ennen tositilannetta. Kaluston sijoitus yksiköihin, yksiköiden yhteistoiminta sekä erikoiskalusto on opittava. Sammutus- ja säiliöautojen lisäksi palokunnilla on vaahto, jauhe, tikas sekä nostolava-autoja. Sääolosuhteet maassamme lisäävät erikoiskalustoa. Tarvitaan lumikelkkoja, ilmatyynyaluksia ja helikoptereita.
Lento-onnettomuuden torjuntaa on harjoiteltava yhtä hyvin kuin pelastussukellustakin. Yhteiskunta muuttuu ja tekniikka lisääntyy. Kotimaiset paloautot kulkevat kehityksen kärjessä Pohjoismaissa ja koko maailmassa. Työpalokunnassa edellyttää hyvää kuntoa. Lentopallo on perinteinen harrastusmuoto palokunnissa. Se on myöskin joukkuelaji, kuten sammutuskin.